Belial tasked us with a mission to find a way to reach Caliban's will through another impacted vessel. A crusade warship from the Black Templars called the Sanctum Imperator. This ship was sent out from Terra to carry the Emperor's holy will to the galaxy, but was caught in the warp and crushed against Caliban's will. To enter the Dark Angel ship, we had to deactivate an energy field that was blocking our way. During this operation, I was psychically attacked by a powerful-minded creature. In its mind, I felt a Dark Angel presence. Though disturbed, I was heartened we had finally entered our ancestors' ancient ship. Attacked? Psychically attacked. Minor... No joo, mä sanon ihan pian. Vision is deeply disturbing, Brother Librarian. And it may be an ill omen for our mission. But our desire to overcome will be as strong as beaten steel. You must identify the location you saw in the death memories of Brother Magon. To do so, place an Augur Primus in the main console of the ship's strategium. Let hate guide your weapons. Miksi tää vaikuttaa tutulta? Aivan kun mä olisin pelannut tän jo. Voi olla, että ei. Tässä mä sotken sen, kun me pelattiin yhdessä vaiheessa kavereiden kanssa. Sitkin on tuossa video jossain vaiheessa, by the way. Tosiaan, nyt on loppiainen. Joulu on virallisesti siis ohi, joten eiköhän... ...oo ihan korkea aika, että mä palaan tänne. Katsotaas, enkös mä saanut... Joo, uuden psychic powerin. Plasmakanuna olisi kyllä pirun kiva, mutta... No joo, kai mä vedän plasmakanunulla, se on tehokas. Niin, tosiaan. Gene Stealereista ja Psychic Attackeista, tai niinku niiden tästä näin, niin... Yhdessä niin audiodraamassa, minkä mä kuuntelin, niin Gene Stealerit onnistu ottamaan niinku these ancient corridors of Lakewood history. The long shadow of the heresy lies heavily upon them. It is both awe-inspiring and disquieting to tread them. Anxious, brother. It would be the first time. It is not anxiety. That is why it is a problem. We must not be distracted from our duty. Stay vigilant. Tosiaan, niin Gene Stealerit onnistu ottamaan... Grey Knight... Mikäköhän se oli? Olikohan se Championi vai... Se oli Purifierin haltuunsa, kun ne onnistui jotenkin murtamaan sen psyykkisesti tai jotain. Mä en niin ymmärrä, miten se on edes mahdollista, kun ottaa huomioon, kuinka OP yleensä, niin Grey Knightit on lores. Sitten on aina hämää mua, miten noi sanoo ton niinku Xenos, kun mä oon tottunut kuulemaan sen niinku lausuttavan Xenos. No, mulla on hiiret. Hiiren asetukset väärät. Ja siis, Grey Knighteista ei tarvitse käytännössä... Grey Knightit on tosiaan niin kaikki psykkereita ja ne on tulkaa nyt sisälle, niin mä saan tän oven kiinni. Mä en tiedä mikä se oli, mutta se näytti isolta. Ja
samalla ne on yksi Imperiumin voimakkaimmista psykereista, niin se on mulle vähän hämärää, että miten ne onnistu siinä. Ah, niin ne tulee vaan tuolta ovesta. Kuules nyt. Sekin vielä. Kuinka mulla on kaikki vielä hengissä? Ah, te tuhositte sen turretinkin. Vai tuhosiks mä sen? Tuntuu, että on Terrymanille jotenkin tuttu paikka ehkä. Se tässä juoksenteli silloin meidän multiplayerissä ympyrää. Meidän heavy weapons guy on vielä hengissä, mä oon jopa yllättynyt. Viisi relikkiä vielä jäljellä. No, se siitä Heavy Weapons Guysta sitten, heti kun pääsi sanomasta. Elekkeehän nyt sua tänne. Kuinka mä olin huonommassa kunnossa, kun toi apothecary, vaikka se seisoi siinä edes. Ei ummarra. Jos tää alkaa näin kovaa, niin mulle ei tuu riittää psykeitit. Yllättävää, aivan kun se alkaisi olemaan niinku teema. Hei, tää taitaa muuten olla jo... Dark... Niin, tää onkin siis Dark Angelin alus, tottakai. Noihän on ollut Dark Angelin ajoneuvoja, noin mitä me ollaan jo nähty. Tuus tänne näin, mä laitan tän kiinni. Et nyt sit kuole täällä näin itteksi. Oliks jotain sanottavaa vai hä? Sulla kans siellä niin. Sit weapon overheattas. Enkä tuosta! Sisälle nyt äkkiä. Uh-oh. Toikin oli vissiin vasta... Toi... Kato taas. Scythe Strain, elikkä tää ei oo ees niitä isoja... Isoja.
Eli hetkonen. Onks tää muka niinku pure form? Gene Steel? Infiltrate. Stalker strain. Niin tässä on niinku normi sight straini ja sitten on tää versio sight strainista. Meillä on nähty vielä edes Broodlordia. Voi pojat. Niin me tarvittiin päästä tähän mappiin asti co-opissa. Silloin tää mappi taisi bugaa. Vai muistaaks mä väärin? Vai tuliks me... Jos yhdessä vaiheessa meillä ei vaan niinku ollu enää objektiivia. Mä muista saatiinks me sit objektiivia vai... Vai mitä siinä sit kävi? Se on hyvä, että tässä plasma canonissa on tommonen hyvä area of effecti. Menes nyt muualle siitä, sinä kans. Se oli ton viimeinen halaus. Pitää käyttää Psygate seuraavaksi. Et nyt rupee! Oh, come on! Tais plasma tehdä vähän damagea. Tallens, kun se on... Part of the Tyranid fleet had begun to approach the Space Hulk. Belial tasked us with a mission to find a way to reach Caliban's will through another impacted vessel. Plasma cannonin huonot puolet. Se ei oo kovin nopee. Mä en oikein tiedä, mikä muukaan voisi olla hyvä ase. Assault Cannon olisi ihan kiva, mutta siinä ei oo... ihan älyttömästi anti-armoria. Ja mulla ei oo vielä Force Axea. Muuten mä voisin käyttää... Stormbolteria. Tosin mä en ymmärrä, millä logiikalla... mä voi käyttää Force Swordia esimerkiksi... Redemptionin tai Hellfirein kanssa. Tai... periaatteessa Assault Cannonin tai Heavy Flame tai Plasma Cannonin kanssa, koska siis mä en millään tarvii Power Fistiä. Silloin niin se ei ole välttämätöntä, että käyttää. Mä voin ymmärtää se Lightning Glavia ja näiden kanssa, koska no, sä käytät... tai niin korvaat sun... mahdollisuuden käyttää toista kättä. Tosin periaatteessa Lightning Glaviakin pystyy käyttämään yhdellä kädellä, niin kuin vain toiseen käteen. Ehkä mä otan Heavy Flameri. Tosi se ei oo niin tehokas. Ton niin Power Axen hyvä puoli olis se, että se kato laskis mun näiden Psychic Powerien niin...
cooldownia. It is both awe-inspiring and disquieting to tread them after so long. Anxious, brother, it would be the first time. It is not anxiety. The fuck? We must not be distracted from our duty. It's annoying, Dad. Niin tosiaan muistan täytää, että tämä on Dark Angelin alussa, se varmaan näkyy jo tässä. Joo, Dark Angel Fleet. Ja sitten tietenkin tajutan näistä ajoneuvoista, koska nämä on Dark Angelia. Kukaan muu chapteri ei käytä noita, paitsi Dark Angelin tietenkin suksessorit.